No niin, kaikki MG5 omistajat, tai miksei muutkin MG-omistajat, mutta tässä tapauksessa 5 vedoten, niin tulipa semmonen video tuolla YouTubessa vastaan, että jos auto huuruuntuu varsinkin helposti ja on niinku muutenkin sellaista ongelmaa, että se ei välttämättä niinku oikein kunnolla kuiva sisältä, niin tarkistakeepa tämmönen asia. Kahtokehan tänne alle. Siellä on teippi unohtunut tuo. Tämä on siis semmonen, mikä pitäisi ottaa pois, kun auto otetaan käyttöön. Tää lähti ihan toiselta puolta kuin näin. Tämmönen. Nyt siellä on reikä, mistä sitten tarvittaessa pääsee vesi ulos, jos semmonen sinne sattuu jostain syystä pääsemään, että se ei ole umpinainen. Eikä tämä on vaan ihan vaan tämmönen lipainen. Katsotaan, onko takaovissa. Löytyykö sieltä? Täällä on kato otettu. Täällä on auki. Elikkä siinä täytyisi olla tuo reikä. Katsotaan vielä tältä puolelta kanssa takaovi. Päästään tänne. Täälläkin on pois otettu. Semmonen. Ehkä semmonen kannattaa tarkistaa, että onko siellä sattunut jäämään teippi paikalle. Itellä ei sitä ongelmata ole ollut, mutta ei se ainakaan pahitteeksi tee ottaa läpyyskä pois sieltä. Ei sillä mitään tie. Tarkistakee tilanne. Autosta sen verran, että tässä on talvea pitkin ajeltu. Ehkä niinku itelle suurimpana pettymyksenähän sitä voisi sanoa, että tällä pääsee tosiaan sitten sen 150-160 kovilla pakkasilla. Ja sitten jos on oikeasti kova pakkanen, niin latausnopeus on ihan älyttömän huono. Se oli 22, vaikka oli sitä akkua lämmittänyt. Eikä ollut väliä, että oliko koko tunnin vai puoli tuntia tai sitten koko matkankin. Niin jos on niin kova pakkanen, niin se ei enää auta. Et se kannattaa huomioida. Ja jos ite niinku, jos niinku pitäisi valita niinku tämän tai MG4 välillä, niin hitoissa kannattaa ottaa MG4, jos vaan niinku tilat riittää. Että ei tarvitse enempää tilloa kuin mitä tarvittaisi myö. Niin kyllä se MG4 niinku latausnopeudet ja kaikki nämä, niin kyllä se on niinku uudempaa tekniikkaa, niin se on pakko myöntää, että se on parempi latausnopeudeltaan ja muutenkin, niin kyllä siinä on uudempaa se tekniikka. Mutta kun mekin tarvitaan tuo kunnon perätila tai edes niinku kohtuullinen peräkonttitila, että pystyy saamaan rattaat ja justiinsa vaikka matkajääkaapit ja kaikki kun mökille lähetään, niin kyllä sitä tilaa täytyy olla. Niin MG4 ei meille voi yksinkertaisesti riittänyt. Mutta jos sitä ei niin paljon tarvitse, niin kannattaa totta kai miettiä, että MG4 kannattaisi mennä. Ja sitten tällä hetkellä automaattivaloissa on jotakin häikkää. Että automaattipitkät ja nämä, niin ne ei toimi silleen, että ne lähtisi niinku automaattisesti päälle pois niin kuin pitäisi. Että se täytyisi käyttää huollossa sen takia. Mutta muuten niin kuin kaikki pelittää niin kuin pitää, että siinä se on semmonen niin kuin pieni harmistus, mutta muuten kaikki toimii. Että sen asian kanssa tullaan kyllä toimeen, mutta en tiedä sitten, jos huollon yhteydessä kahtusivat, että onko siellä jossain joku pitti vinossa, että laittavat päivitykset tai muuta, niin sitten toimisi. Ja sitten tosiaan nuo radiokanavat, niin ne näkyy siellä listassa kaikissa, lukee se Yle X jostain syystä. Että se täytyisi kanssa, mä oon nähnyt, että senkin saa kun päivittävät softaa, niin saavat toimimaan oikein, mutta muuten kyllä radiokin kuuluu täällä kaupunkialueella ihan hyvin.
Ei mitään, jatketaan näillä.